Ja moi! Just. Lagi taas varmaan. En tykkää jalkapallosta. Se on ihan sama toi. Niin. Voisitteko katsoa mun leffan? Tän on uusimman. Kuvaan kännykällä edelleenkin, joten huono laatu. Ei muuta paljon, pitäis kohta lähteä liikkakerhoon. Yksi kaveripyyntö, wow! Mulla loppuu huomenna VIP-apua. No tsekkaan puolella. Sori kun tää heiluu koko ajan. No. Te ette ikinä arvaa tätä biisiä, koska se ei oo YouTubessa. En mä. Joo. No hitto, täällä onkin. Hei. 47 laagia. Se on ihmeet lagia. Oikeesti mulla voi olla vain 200 kaveria, jos en oo VIP, joten... Sori, mun sormi, mun läskisormi. No ei se on niin läski. Ehkä. Kuitenkin. Se on Panfussa. No ei se biisi tuu siitä. Se tulee jostain toisesta jutusta. Näyttää siistiltä. No. Silleen. Niin. Noin men. Joo. Eihän tässä paljon oo asiaa. Paitsi se tyhmä. Se on välillä tyhmä ja välillä ihan kiva. Siis mä pääsin just 17 levelille pari päivää sitten. Mulla on vasta 2% siinä. Siis noi prosentit on ihan tyhmiä. Ne olisi kivemmat, jos ne menis nopeammin. Joo, olen köyhä, tiedän sen. Kuitenkin. Ja kuitenkin. Olisi ollut kivempi, jos tulee niinku enintään 50 leveliä. Koska 100 leveliä, se on ihan tyhmää. Koska nyt 17 leveliä ei oo niinku melkein mitään. Et mä vihaan sitä uudistusta ja en vihaa. Oli se silleen kivaa, kun pääs leveleet eteenpäin. Panfu. Mä oon Panfussa lakritsi 683. No kuitenkin. Joo. Itse kello on 3:20. Niin. Kohtos lähtee toi VIP. Ei, mä en halua, että se lähtee. Huomenna mulla ei oo enää vippiä illalla varmaan, koska mä sain sen vipin illalla. Siis mä sain sen jouluna. Tai sit se lähtee aika aikaisin. No kuitenkin. Ei mulla tässä oo paljon tää. No, ihan sama. Taidan lopettaa tän kohta. Tää ei oo mikään 10 minuutin sitten. Moikka!